Eduskunnalle on 26. marraskuuta kuluvaa vuotta toimitettu kansalaisaloite tekijänoikeus- ja rikoslain muuttamisesta. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on valiokuntien täydennysvaalit. Totean, että vaalit ovat yksimielisiä, että eduskunta valitsee ehdokaslistojen mukaisesti lakivaliokunnan jäseneksi edustaja Tynkkysen ja työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan jäseneksi edustaja Haapasen. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 25. Yleiskeskustelu asiasta päättyi 26. marraskuuta pidetyssä täysistunnossa. Nyt ryhdytään lisätalousarvioesityksen yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Pyydän tekemään muutosehdotukset. Edustaja Kettunen. Puhemies, teen ehdotuksen numero 1. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kannatan. Ja jos on useampia ehdotuksia, otetaan kaikki kerralla, niin säästetään aikaa. Edustaja Kettunen, olkaa hyvä. Tein ehdotukset numero 2 ja 3 myös. Edustaja Mäkipää. Puhemies, kannatan. On tehty valiokunnan mietinnöstä poikkeavat ehdotukset 1, 2 ja 3. Edustaja Kettunen, edustaja Mäkipään kannattamana joudumme äänestämään. Ensin ehdotus 1. Edustaja, mietintö jaa. Edustaja Kettunen ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 129 jaa ääntä, 36 ei ääntä, 34 poissa. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Edustaja Kettusen ehdotus 2 jaa, anteeksi, mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 2 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 124 jaa ääntä, 38 ei ääntä, poissa 37. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Ehdotus 3, mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 3 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 129 jaa ääntä, 36 ei ääntä, poissa 34. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Eduskunta on näin hyväksynyt lisätalousarvioehdotuksen mietinnön mukaisena. Eduskunta hyväksyy valiokunnan ehdotuksen lisätalousarvion soveltamisesta. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn ja ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Nyt voidaan toisessa käsittelyssä hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Lopuksi päätetään ainoassa käsittelyssä toimenpidealoitteesta. Keskustelu asiasta päättyy 26. marraskuuta pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Kiviranta ja edustaja Rossin kannattamana tehnyt vastalauseen 1 mukaisen lausumaehdotuksen. Under debatten har ledamot Kiviranta understödd av ledamot Rossi framställt ett förslag till uttalande i enlighet med den första reservationen. Selonteko hyväksytään. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esityksiin 105 ja 181 sisältyvän toisen lakiehdotuksen. Hallituksen esitykseen 105 sisältyvät 3, 4 ja 5 lakiehdotuksen sekä hallituksen esitykseen 181 sisältyvät ensimmäisen, 3, 4 ja 5 lakiehdotuksen. Eduskunta pysyy ensimmäisessä käsittelyssä tekemässään päätöksessä hallituksen esitykseen 105 sisältyvän ensimmäisen lakiehdotuksen sekä lakialoitteisiin sisältyviä lakiehdotusten hylkäämisestä. Lakiehdotusten toinen käsittely on näin päättynyt. Eduskunta yhtyy valiokunnan ehdotukseen toimenpidealoitteen hylkäämisestä. Lopuksi päätetään lausumaehdotuksesta. Edustaja Kivirannan edustaja Rossin kannattamana tekemä lausumaehdotus mietintö jaa edustaja Kivirannan ehdotus ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Ää,
Äänestyksessä on annettu 104 jaa ääntä, 59 ei ääntä, 3 tyhjää poissa, 33. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu asiasta päättyi 26. marraskuuta pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Kiviranta edustaja Lohelan kannattamana tehnyt vastalauseen mukaisen lausumaehdotuksen. Under debatten har ledamot Kiviranta understött av ledamot Lohela framställt ett förslag till uttalande i enlighet med reservationen. Selonteko hyväksyttäneen. Hyväksytään. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen sisältyvän lakiehdotuksen. Edelleen eduskunta pysyy ensimmäisessä käsittelyssä tekemässään päätöksessä lakialoitteisiin sisältyvien lakiehdotusten hylkäämisestä. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Lopuksi päätetään lausumaehdotuksesta. Mietinnön mukainen kanta jaa, edustaja Kiviran ehdottama lausuma ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 100 jaa ääntä, 66 ei ääntä, poissa 33. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Asia on loppuun käsitelty. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 26. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Keskustelu, edustaja Kiviranta. Arvoisa puhemies, esittelen nyt lyhyesti valtiovarainvaliokunnan mietintöön sisältyvän keskustan vastalauseen numero 2. Suomi on siirtymässä kohti hiilenmustaa energiapolitiikkaa. Suomi iskee korville kotimaista työtä ja omavaraista energiaa. Puun ja turpeen vero- ja tukikohtelu on täysin nurinkurinen ja väärä. Kivihiilen kulutus on kasvanut vuoden 2013 aikana hurjat 47%. Keskusta pitää välttämättömänä, että vuoden 2013 alusta voimassa olleet turpeen verotuksen kiristämisratkaisut ja puun syöttötariffin eli muuttuvahintaisen tuotantotuen ehdot palautetaan lainmuutosta edeltäneelle tasolle. Muutos vähentäisi valtion verotulokertymää noin 50 miljoonaa euroa. Keskusta rahoittaisi turpeen veron kevennyksen ja puun syöttötariffin korottamisen osin kiristämällä puolestaan kivihiilen veroa. Parantamalla kotimaisten vaihtoehtojen kilpailukykyä ja heikentämällä samanaikaisesti maailmalta tuotavan kivihiilen kilpailukykyä voidaan saavuttaa toivottu lopputulos, jossa kotimainen energiantuotanto ohittaa kilpailukyvyltään kivihiilen. Näin toimimalla parannetaan sekä vaihtotasetta että kotimaista työllisyyttä. Kivihiilen verotaso on parhaillaan 132 euroa 71 senttiä per tonni sisältäen huoltovarmuusmaksun. Tilastokeskuksen energiatilastojen mukaan kivihiilen kulutus vuonna 2012 oli 3 miljoonaa 554 000 tonnia. Mikäli kivihiilen kulutus olisi vuonna 2014 samalla tasolla kuin se oli vuonna 2012, saavutettaisiin noin 25 miljoonan euron lisäverokertymä, kun kivihiilen vero nostettaisiin tasolle 139,7 euroa tonnia kohden. Tällä kivihiilen veron kiristyksellä
voitaisiin rahoittaa noin puolet äsken esitetystä muutoksesta turpeen verotukseen ja puun syöttötariffiin. Teen lakiehdotukseen 2 muutosehdotuksen, joka sisältää hallituksen esityksestä poikkeavat verotaulukon 1 ja verotaulukon 2. Arvoisa puhemies, keskusta ei pidä hyväksyttävänä hallituksen esitystä rajoittaa maatalouden polttoaineiden valmisteveron palautusta energiasisältöveroon. Toteutuessaan tämä esitys tulisi lisäämään maatalouden verorasitusta arviolta 3 miljoonalla eurolla. Kataisen hallitus on politiikallaan muutoinkin ajanut maa- ja metsätalouden ahdinkoon. Tämä olisi jälleen yksi konkreettinen toimenpide, jolla Kataisen hallitus on toimikautensa aikana heikentänyt maatalouden harjoittajan asemaa Suomessa. Teen lakiehdotukseen 3 pykälämuutoksen, joka sisältyy vastalauseeseen, pykälä 4. Se tarkoittaa sitä, että kevyen polttoöljyn, raskaan polttoöljyn, biopolttoöljyn, kaikkien näiden maatalouden energiatuotteiden valmisteveron palautus pidettäisiin nykyisellään. Arvoisa puhemies, hallituksen päätös korottaa nestemäisten polttoaineen erotusta dieselöljyn osalta 2,71 senttiä litralta tulee tarkoittamaan kuorma-autoa kohden laskettuna noin 1 000 euron vuotuista lisäkustannusta 100 000 kilometrin ajosuoritteella. Kokonaisuudessaan hallituksen esitys lisää maanteiden tavaraliikenteen kustannuksia lähes 30 miljoonalla eurolla vuodessa. Hallituksen on syytä ryhtyä tilanteen korjaamiseksi, suomalaisen teollisuuden kilpailukyvyn parantamiseksi toimenpiteisiin ja aloittaa polttoaineveron palautusjärjestelmän valmistelu. Polttoaineveron palautusjärjestelmä tulee saattaa pikaisesti eduskunnan käsiteltäväksi. EU-säädösten estämättä olisi Suomella mahdollisuus ottaa käyttöön palautusjärjestelmä, joka olisi suuruudeltaan noin 5 senttiä litralta. Polttoaineveron palautusjärjestelmän avulla olisi näin ollen mahdollisuus alentaa suomalaisten yritysten kuljetuskustannuksia kokonaisuudessaan noin 50 miljoonalla eurolla. Teen lakiehdotukseen 3 liittyvän lausumaehdotuksen. Eduskunta edellyttää, että hallitus aloittaa raskaan liikenteen polttoaineveron palautusjärjestelmän valmistelun ja tuo sen viipymättä eduskunnan käsiteltäväksi. Vastauspuheenvuoro, edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, huoli kivihiilen suosion kasvusta on yhteinen ainakin Suomen keskustalle ja vihreille, todennäköisesti koko tässä salissa. Kannattaa toki muistaa, että siellä taustalla on monta tekijää, joista eivät aivan vähäisimpänä kivihiilen markkinahinnan lasku ja päästöoikeuden hinnan lasku EU-päästökaupassa. Vihreät julkisti hiljattain 10 kohdan toimenpidepaketin, jolla hiilen nousu pystytään taltuttamaan ja kotimaisen metsäenergian kilpailukykyä kasvattamaan. On muitakin vaihtoehtoja kuin edustaja Kivirannan esittämä ajatus tästä turpeen verotuen poistamisesta tai sen perumisesta ja metsähakkeen tuen kasvattamisesta. Tässä paketissa me esitimme, että valmisteverotuksen hiilidioksidipainotusta kasvatetaan, jotta saadaan suosittua vähäpäästöisiä polttoaineita, tehdään pieniä muita tarkistuksia ja metsähakkeen tukea jatketaan, sen porrastusta jatketaan alhaisempiin päästöoikeuksien hintoihin. Tällä pystyttäisiin vastaamaan tähän edustaja Kivirannan esittämään huoleen kivihiilen nousun kasvusta ja lisäämään kotimaisen energian kilpailukykyä. Vastauspuheenvuoro edustaja Vähämäki. Puhemies, on yleisesti tunnettu tosiasia se, mitä edustaja Tynkkynen tuossa sanoi, eli tämä USA:n liuskekaasubuumi on edelleen vähentänyt USA:n kivihiilen kysyntää ja laskenut kivihiilen hintaa, ja kivihiilestä on tullut huomattavan kilpailukykyinen polttoaine. Esittelen tässä kuitenkin lyhyesti nämä meidän tekemämme vastalauseet, joita
on näihin kaikkiin kolmeen lakiehdotukseen. Eli tähän ensimmäiseen lakiehdotukseen teemme sellaisen esityksen, että muuten tämä taulukko on nykyisen mukainen, voimassa oleva, mutta lisättynä hallituksen esityksestä löytyvät etanolidiesel-kohdat, joita on 3 kappaletta. Toiseen taulukkoon teemme sähkön osalta pieniä muutoksia sekä kolmanteen lakiehdotukseen pykälään 4 teemme tähän sähkön palautukseen muutoksen myöskin siihen. Eipä minulla muuta. Kaikki ovat pykäläkohtaisia muutosesityksiä. Joo, huomataan, että perinne on ollut se, että jos on varsinaisia ehdotuksia tehtävä, niin tehdään ne sitten virallisen puheenvuoron kautta ja vastauspuheenvuoro on debattia aiheesta. Edustaja Anttila, vastauspuheenvuoro. Kiitos puhemies. Tuli tässä mieleeni, kun edustaja Kiviranta piti puheenvuoron ja puhui tästä maatalouden tuposta, eli energiaveron palautuksesta, joka oli viimeinen maatalouden niin sanottu tuporatkaisu, joka tehtiin, ja nyt sitten sitä ratkaisua ollaan valitettavasti romuttamassa. Tämä 3 miljoonaa euroa, jolla maatalouden verorasitus tätä kautta kovenee, niin on oiva esimerkki siitä, että miten monta eri kautta viljelijäväestöä tämä hallitus tällä hetkellä rasittaa. 141 ratkaisusopimus, joka viime viikolla tehtiin, niin 2015 meillä on 40 miljoonaa euroa vähemmän tukia käytössä, tämäkin lisättynä tähän 3 miljoonaan. Mutta itse olisin peräänkuuluttanut sitä, että tiedän, että tuottajajärjestö on vaatinut, että heillekin tehdään tulopoliittinen ratkaisu. Käsittääkseni toistaiseksi ei ole tehty mitään. Tässä olisi ollut oiva keino tämä 3 miljoonaa euroa jättää perimättä ja tulla silläkin tavalla tuottajia vastaan. Tämä on perua sieltä 2008-2009 ja tähän on hankittu jopa EU-komission hyväksyntä valtion tukisäännösten mukaan, että on sääli, että se nyt romutetaan. Vastauspuheenvuoro edustaja Rantakangas. Puhemies, meillä on tietty näkemysero vihreiden kanssa tästä suhtautumisesta turpeeseen. Keskusta näkee, että turve on tärkeä kansallinen kotimainen polttoaine, jota tarvitaan myöskin puun polttamisessa seospolttoaineena. Ja sen takia ne ratkaisut, mitä hallitus on tehnyt turpeen aseman heikentämiseksi, niin ne ovat olleet Suomen kansantalouden kannalta vahingollisia päätöksiä. Ja tässä mielessä tämä keskustan esitys, jossa peruttaisiin se verotuksen kiristäminen, mitä turpeella on tehty, on oikea myöskin tässä markkinatilanteessa. Haluan huomauttaa sen, että turvetta käytetään hyvin laajasti Suomessa eri puolilla Suomea, ja noin 1 miljoona suomalaista saa lämpönsä turpeen kautta, joko kokonaan osittain. Eli kyse on paitsi maakuntien kannalta tärkeästä polttoaineesta, niin myöskin koko Suomen kannalta tärkeästä polttoaineesta. Ja vaihtotase kysymyksenkin osalta, niin olisi aivan välttämätöntä parantaa turpeen asemaa suhteessa kivihiiliin paljon nykyistä paremmin. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Hongisto. Arvoisa herra puhemies, perussuomalaiset on tässä asiassa keskustan kanssa samalla linjalla. Nimenomaan puolustamme turpeen käyttävää tehokkaana kotimaisena polttoaineena. On syytä muistaa se, että turve on puun polttamisen täydentävä muoto ja näin myös osana huoltovarmuutta. Ja edustaja Kaikkonen. Arvoisa puhemies, vaikka en itse turvealueelta olekaan, niin haluan kyllä hivenen sitä minäkin olla puolustamassa. Myös maan vaihtotaseen kannalta on tärkeää suostaan kotimaisia energiamuotoja. Tällä hetkellä meidän talous on kuralla ja jos käyttäisimme enemmän kotimaisia energiamuotoja, niin tilanne tasapainottuisi tässä suhteessa terveempään suuntaan. Nykyaikainen turvetuotanto ja sen energiakäyttö on verrattomasti mainettaan parempaa. Ei toki ongelmatonta, mutta selvästi mainettaan parempaa ja joka tapauksessa kivihiiltä parempaa. Ja juuri tähän kivihiilen käytön voimakkaaseen nousuun, mikä on tapahtunut tässä lyhyessä ajassa maailmanmarkkinatilanteen johdosta, niin siihenhän nyt tarvittaisiin voimakas ja nopea puuttuminen siihen tapaan, kun edustaja Kiviranta tässä puheenvuorossa esitti. Ja näitä esityksiä haluan olla tukemassa. Ja myös puun energian käyttö sisältää mainioita mahdollisuuksia edelleen koko kansantaloudelle. Puu on uusiutuva, työllistävä, ympäristön kannalta kestävä, vahvasti kotimainen energiatuotantomuoto. Ja sitä ei pidä unohtaa eikä sivuuttaa. Ja edustaja Hongisto. Oliko edustaja Hongisto pyytänyt puheenvuoron? Arvoisa puhemies, käytin juuri puheenvuoron, mutta selvä. Edustaja Heikkilä pyysi äsken puheenvuoron. Edustaja Heikkilä, olkaa hyvä. Joo. Kiitos herra puhemies. Tämä Kaikkosen tuoma kansantalouden näkökulma on
tässä tilanteessa hyvin ratkaiseva, kun hallitus koko ajan joutuu ottamaan uutta velkaa elinmenojen kustantamiseen, niin se, että käytettäisiin turvetta, se tuo työtä ja myöskin valtion vaihtotasetta parantaa kotimainen energia, ei aiheuta ulkomaan velkaa. Ja siinä mielessä perussuomalaiset on keskustan kanssa turpeen puolesta. Ja edustaja Piirainen. Arvoisa puhemies, kyllä minunkin on todettava, että turve on kivihiileen verrattuna erittäin hyvä ja työllistävä, ennen kaikkea Suomessa työllistävä, ja meillä on myös turpeen nostokoneita valmistavia yrityksiä Suomessa, ja sekin luo uutta työllisyyttä, että kyllä tämä turpeen kohta on nyt mennyt pikkusen huonolle mallille, ja toivoisin, että tässä nyt käännetään otetta, ja muistaakseni myös ministeri Niinistö on jossakin yhteydessä todennut, että turpeen nostoa ei estetä, ja toivon, että hän toimii tämän turpeen noston hyväksi. Oliko edustaja Pirttilahti? Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kyllä on puheenvuoron pyyty. Tämä kotimaisuusaste on tällä hetkellä kokonaisenergiasta vain 30%, ja EU on tällä hetkellä 50% luokkaa, niin tässä on erittäin tärkeää, että me nostetaan oman kotimaisen niin turpeen kuin puuenergiankin osuutta. Ja välittömillä toimenpiteillä tämä on hallituksen suuntaan ihan väärä lähteä turvetta kovemmin verottaan tässä vaiheessa, ja myös yhtä lailla näin, että turpeen saatavuutta on haitannut myös luvitus. Tämäkin on yhtä lailla hallituksen asia, millä tavalla luvitusta lisätään, millä tavalla turvetta saadaan enemmän liikkeelle. Turpeen hinta on noussut 37% suurin piirtein, ja kivihiiltä tuodaan lisää 47%. Eli hyvin kivihiilen mustaa politiikkaa. Oikeastaan edustaja Tynkkyselle vielä, että jos me nyt vain jäädään odottelemaan tämän maailmanmarkkinahinnan edelleen putoamista ja odotellaan, että koska kivihiilen ja korjaan päästöhintaan, odotetaan, että päästöhinta nousisi, niin kyllähän tässä kurki kuolee niin kuin suo sulaa. Edustaja Vehkaperä. Puhemies, täysin sen, että hallituspuolueiden edustajia, etenkin vihreitä on alkanut tympimään hallituksen kivihiilen musta politiikka, jolla kivihiilen kilpailukykyä on koko ajan verotuksen kautta hyödynnetty ja parennettu. Meillä on metsissä puuta, soilla turvetta, jota pystymme hyödyntämään. Se työllistää, se parantaa meidän huoltovarmuutta ja vaihtotasetta. Tällä hetkellä hyödynnämme turpeesta alle 1%, jota voisimme ottaa tuolta soilta ja niiltä ajatuksilta nähden, niin kotimainen parempi polttoaine, turve, olisi parempaa politiikkaa turvata kuin se, että rahtaamme kivihiiltä kaukaa ulkomailta. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, edustaja Pirttilahdelle. Emme esitä, että jäädään odottelemaan, vaan päinvastoin olemme esittäneet 10 kohdan toimenpidepaketti, jolla voidaan välittömästi puuttua kivihiilen suosion huolestuttavaan kasvuun, ja toivomme sille tietysti tukea myös Suomen keskustan suunnalta. Oma puheenvuoroni tähtäsi lähinnä siihen, että kun edustaja Kiviranta esitti yhden mallin puuttua kivihiilen käytön kasvuun, niin on myös muita malleja, ja näistä eri malleista täällä olisi varmaankin hyvä keskustella. On myös tapoja puuttua kivihiilen suosion kasvuun ilman, että heikennetään meidän veropohjaa ja kasvatetaan valtion menoja siinä määrin kuin mitä tämä edustaja Kivirannan ehdotus merkitsisi. Edustaja Tiilikainen. Arvoisa puhemies, juuri tuo täytyy olla tavoite, että kivihiilestä päästään eroon ja mahdollisimman paljon uusiutuviin polttoaineisiin. Uusiutuvaa on tässä erityisesti puu, mutta koska puuta yleensä energiantuotannossa käytetään yhdessä turpeen kanssa, jonkunlainen turvesio jos siihen rinnalle tarvitaan, niin juuri sen takia hallituksen toimet on kotimaisen energian kustannuksia lisänneet ja puolestaan helpottaneet kivihiilen valtaamista tai kivihiilen tuloa Suomen markkinoille. Tynkkysen kanssa olemme varmasti samaa mieltä siitä, että niitä keinoja täytyy löytyä. Me olemme esittäneet keinoja, te olette esittäneet jotain muuta keinoja, mutta valitettavasti hallitus ei käytä edes teidän keinoja. Hallitus seisoo keinottomana ja hiilen poltto vain lisääntyy. Näin on. Voisimme yhdessä miettiä keinot, mitä myös pantaisiin täytäntöön, jotta tuo suuntaus saadaan poikki. Edustaja Soini. Arvoisa herra puhemies. Kyllä aikoihin on eletty, että kotimaista energiaa suistetaan
sillä lailla, että vasemmisto tai itseään vasemmistoksi kutsuva linja on hallituksessa. Hiilenmustaa politiikkaa, koksia kattilaan, tuontienergiaa sen sijasta, että kotimaista turvetta ja puuta. Ja pelkästään puuta ei saada niin paljon, että se korvaa turvetta. Sitä ei yksinkertaisesti saada niin paljon. Sen takia tarvitaan sekä turvetta että puuta puolustamaan suomalaista työtä ja yrittämistä, turveyrittäjiä, turvetyöntekijöitä, metsätyöntekijöitä. Tämä on aivan järjenvastaista, että hiilen mustaa politiikkaa harrastetaan Suomessa. Kauppatase menee epätasapainoon ja tuontikoksi palaa kattilassa. Eihän tähän pysty mikään muu kuin nykyinen hallitus. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, kuten sanottu, on varmaankin aika laajasti tässä salissa jaettu näkemys, että kotimaista uusiutuvaa energiaa pitää edistää. Ihan on ehkä kuitenkin hyvä muistuttaa siitä, että Tilastokeskuksen ennakkotietojen mukaan uusiutuva energiaosuus Suomen energian loppukulutuksesta on noussut 37%, eli olemme vain prosenttiyksikön päässä vuodelle 2020 asetetusta tavoitteesta. Eli sinänsä ongelma ei ole niinkään se, että uusiutuva energia tässä maassa käytettäisiin vähän, vaan että siinä rinnalla kivihiilen osuus on kasvanut niin huolestuttavalla tavalla. Pidin myös erittäin rohkaisevana edustaja Soinin puheenvuoroa siltä osin, kun hän puolusti painokkaasti kotimaista energiaa. En halua, että Suomessa energian tarvetta tyydytetään esimerkiksi venäläisellä ydinvoimalla tai venäläisellä uraanilla. Kyllä meidän pitää satsata nimenomaan kotimaiseen uusiutuvaan energiaan. Edustaja Kumpula-Natri. Arvoisa puhemies, energiapolitiikassa täällä on monta realiteettia otettava huomioon, ja yksi on turpeen korvaaminen jollain muulla, ja silloin kun se ei onnistu muulla kuin kivihiilellä, niin se on hallitusohjelmassa jo linjattu, että näin ei pidä käydä, ja sen takia hallituksella on vielä yksi tärkeä neuvottelupaikka, joka koskee ympäristönsuojelulain määritelmää, miten turvetta voidaan sen jälkeen käyttää, ja itse pidän tärkeänä molempia kirjauksia. Se, että me pystymme ilmastopolitiikan mukaan vähentämään päästöjä, mutta myös niin, ettei turvetta korvata kivihiilellä, ja sen takia tämä neuvottelu täytyy hallituksessa myös tarkasti tuolta osin käydä. Meillä on pohjana kuitenkin turvesoiden luokittelu, jossa jo katsotaan ja ollaan löydetty yhteisymmärrystä, miltä soilta turvetta kannattaa ottaa niin, että se ympäristövaikutukset ovat vähäisimpiä. Tiedän, moni kunnallinen laitos tällä hetkellä potee kallista saatavuutta, ja hallituskaan ei valitettavasti voi vaikuttaa kesien sateisuuteen, joka myös on osaltaan hankaloittanut turpeen käyttöä siellä, jossa sitä on pakko puun rinnalla käyttää. Edustaja Vähämäki. Nähdäkseni meillä on kolme ongelmaa. Meillä on luvitukseen liittyvät ongelmat, tukipolitiikkaan liittyvät ongelmat sekä tähän kivihiilen yleiseen hintaan liittyvät ongelmat. Tälle viimeiselle ongelmalle me ei saada kyllä yhtään mitään, mutta jos me palautettaisiin tuet edes vuoden 2012 tasolle, me saataisiin 850 henkilötyövuotta lisää, vaihtotaseeseen saataisiin 50 miljoonaa plussaa, sekä hiilidioksidipäästöt tipahtaisivat 1,5 miljoonaa tonnia. Tämä on konsulttiyhtiön laskelmaa. Ja sitten tämä luvitusongelma. Mehän ei saada tuotantoon sopivia uusia suoalueita käyttöön, koska ne estetään hankaloittamalla tätä luvitusta. Ja myönnän vielä puheenvuorot edustajille Eestilä, Tiilikainen ja Rossi. Ja sen jälkeen mennään puhujalistaan. Edustaja Eestilä, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, minusta edustaja Kumpula-Natri toi täällä hyvin esille, että meillä on pari huonoa kesää ollut turpeen saatavuuden suhteen, ja se on se suurin ongelma, että kun sitä ei ole ollut saatavilla, niin jollakin tavalla tämä lämmöntuotanto ja sähköntuotanto yhteispainelaitoksissa on pitänyt turvata, ja yksi ainoa ratkaisu siihen on tilapäisesti ollut kivihiilen tuonti. Totta kai nämä energiayhtiöt sitten miettivät myös kaukolämmön hintaa ja sähkön hintaa, niin sen takia kun kivihiilen hinta on laskenut alas alle 60 euroa per tonni, niin se on ollut kilpailukykyinen, mutta se voidaan kyllä kiertää tämä ja suosia kotimaista turvetta. Ja nyt kun meillä on valtakunnalliset tavoitteet on 2020 mennessä, että me nostamme
metsähakkeen käytön 13,5 miljoonaan kuutioon, niin se sisältää tietyn näköisen uhkan, että onko tämä realistinen lähtökohta korvata turvetta. Että minun mielestäni monet suuret kaupungit ovat investoineet kalliilla ja investointisuoja pitää heilläkin olla, ja se on 20-30 vuotta, niin turvetta ei mitenkään voida taklata suomalaisesta energiapolitiikasta pois. Edustaja Tiilikainen. Arvoisa puhemies, edustaja Tynkkynen viittasi siihen, että tuo uusiutuvan energian tavoite 38% kaikesta energian kulutuksesta lähenee. Se on hyvä, että se lähenee. Valitettavasti se ei ole lähentynyt sen takia, että uusiutuvan käyttö olisi niin voimakkaasti nopeutunut, vaan pikemminkin sen takia, että tuo kokonaisenergian kulutus on taittunut. Jos energian kokonaiskulutuksen kasvu on pysyvästi taittunut, niin oikea liike silloin on korottaa tavoitteita. Keskusta onkin esittänyt, että vuodelle 2030 meidän ilmasto- ja energiapoliittisia tavoitteita pitää tiukentaa siten, että päästöjä alennettaisiin 50%, uusiutuvan osuus nostettaisiin 50%, ja samalla myös energian kotimaisuusaste paranisi 50%. Perusteena on vahvasti ilmastopolitiikka ja kotimainen työ ja talous. Edustaja Rossi. Arvoisa herra puhemies, näyttää olevan niin, että aina keskustan ollessa mukana hallituksessa panostetaan nimenomaan kotimaisiin uusiutuviin energialähteisiin. Herra puhemies, kuten ryhmäjohtaja edustaja Tiilikainen tuossa juuri totesi, nuo tavoitteet, joita hän luetteli, ovat koko kansakunnan kannalta tärkeitä. Korvaamme tuontia, pystymme saamaan päästöjä vähemmälle ja ennen kaikkea luomme myös kotimaista työtä. Hallituksen synniksi en laske sitä, että on ollut muutamia huonoja turvekesiä sateiden johdosta, jotka ovat vaikeuttaneet ilman muuta turpeen nostoa. Mutta kyllä hallituksen synniksi on laskettava ne luvitusongelmat, mitä on olemassa turvesoiden kohdalla, sekä myös sitten tietystikin veroratkaisu. Ja kyllä, herra puhemies, täytyy sanoa, että on ikävä katsella Kuopiossakin suuria hiilikasoja, jotka on Keski-Venäjältä rahdattu sinne paikan päälle. Ei se voi olla oikein. Se kertoo kyllä silloin siitä hallituksen hiilenmustasta politiikasta. Ja vielä edustaja Kivelä. Ja edustaja Kivelä taisi ehtiä lähteä jo. Sitten mennään puhujalistaan. Seuraavaksi edustaja Vähämäki. Kunnioitettu puhemies, teen nämä vastalauseen 1 mukaiset pykälämuutosesitykset. Eipä muuta. Edustaja Lohela. Herra puhemies, kannatan edustaja Vähämäen tekemää esitystä. Edustaja Rantakangas. Kannatan edustaja Kivirannan esityksiä, jotka perustuvat keskustan vastalauseeseen. Tuossa esittelyssä edustaja Kiviranta esitteli ne hyvin perusteellisesti ja toivon, että tämä esitykset johtaisivat myönteisiin tuloksiin. Ensinnäkin turpeen osalta pitää sanoa vielä se, että meillä tällä hetkellä poistuu turvesoita enemmän käytöstä vuosittain kuin mitä uusia otetaan käyttöön. Ja tämä kertoo juuri siitä lupaprosessin hitaudesta ja mutkista, jotka on tulossa. Ja sopii toivoa, että edustaja Kumpula-Natrin esitys siitä, että hallituksessa vielä tämä ympäristönsuojelulain yhteydessä katsottaisiin tätä lakiesitystä niin, että se ei entisestään toisi estettä uusien turvesoiden käyttöön ottoon. Tämä on tärkeä asia, me tulemme keskustassa seuraamaan sitä. Puun aseman parantaminen on myöskin tärkeää. Ja sitten kolmas esitys koski maatalouden energiaverotusta ja hallituksen kaavailuja sen kiristämiseen. Se on kyllä täysin päinvastainen toimenpide, mitä tässä kannattavuustilanteessa tarvitaan. Ja se on myöskin vastoin niitä aikanaan valtion ja tuottajärjestön kanssa sovittuja pelisääntöjä periaatteita. Ja neljäs esitys on myös erinomaisen hyvä, jossa kiinnitetään huomiota raskaan liikenteen polttoaineverotukseen ja tavallaan siihen kustannustekijään, joka heikentää myös suomalaisen teollisuudenkin kilpailukykyä. Nyt kaikki ne toimenpiteet, joilla meidän oman teollisuuden kilpailukykyä heikennetään, niin nehän pitäisi jättää toteuttamatta. Päinvastoin pitäisi löytää aina vain uusia keinoja, millä suomalainen teollisuus pärjäisi paremmin, saisimme vientiä lisää, sitä kautta parempaa työllisyyttä ja verotuloja, joka ylläpitäisi sitten tätä hyvinvointiyhteiskunnan tärkeää perustaa, joka on riippuvainen siitä, että miten kansantaloudella menee ja miten me pärjäämme markkinoilla. Edustaja Kaikkonen. Arvoisa puhemies, kiinnittäisin
tosiaan huomiota vielä näihin muihinkin tapoihin, joilla on käytännössä jarrutettu turpeen käyttöä viime vuosina. Edustaja Rantakangas viittasi myös niihin. Esimerkiksi lupaprosessit on kohtuuttoman hitaita ja tuntuu siltä, että luvittajia on ohjeistettukin toimimaan siihen suuntaan, että uusia alueita ei käytännössä saada käyttöön. Tämä lienee poliittinen linjaus taustalla. Ja tosiaan, mitä huhuja on kuullut tuosta uudesta ympäristönsuojelulaista myöskin, niin sekin sisältää ne elementtejä, jotka entisestään vaikeuttavat turpeen energiakäyttöä. Katsotaan, kun saadaan talon käsittely, onko näin. Kenties hallituspuolet voisivat vielä kertaalleen katsoa, että onko mielekästä tuoda sellainen esitys sitten eduskuntaan. Turve kärsii vanhasta maineesta ja varmasti turvetta on väärinkin käytetty ja järviä pilattu turpeella historiassa. En sitä halua ollenkaan vähätellä, mutta nykyaikainen ympäristökriteerit täyttävä tuotanto, niin se on aivan kelvollista. Meillä on noin 800 miljardin euron kansallisomaisuus käytännössä tuossa turpeessa kiinni, eli aivan pieni omaisuus meillä ei siinä kansakuntanakaan ole. Voimme valita, käytämmekö siitä jonkun verran vai jätämmekö maahan. Itse kukin voi pohtia, että mikä tässä on kansantalouden kannalta järkevä vaihtoehto. Ympäristö ja ilmapäästöt siinä on, se on myönnettävä, mutta kun verrataan tähän kivihiileen, mitä kovasti käytetään, niin turve kestää kyllä vertailun. Ja nimenomaan tätä kivihiiltä pitäisi nyt välittömästi ajaa sen käyttöä alas ja perään kyllä hallitukselta välittömiä toimenpiteitä sen asian suhteen. Ja Suomi voisi juuri tässä kivihiilen käytön vähentämisessä olla myös kansainvälisessä tasolla edistyksellinen. Valitettavasti tuolla Varsovan YK-kokouksessa viime viikolla ei juurikaan edistytty tällä saralla. Maailma tupruttelee kivihiiltä ja Suomi siinä joukossa valitettavasti mukana. Edustaja Vehkaperä. Arvoisa puhemies, Suomi on harvaan asuttu pitkien etäisyyksien maa. Elinkeinoa ja yrittäjyyttä pitäisi pystyä harjoittamaan ympäri Suomen. Liikenne ja logistiikka parhaimmillaan, kun se on hyvin hoidettu ja hyvässä kunnossa, tuo kilpailukykyä ja osaamista ympäri Suomen. Nyt kun hallitus on esittänyt, että polttoaineen verotusta dieselöljyn osalta korotetaan 2,71 senttiä litralta, se tekee niin, että maanteiden tavaraliikenteen kustannukset lähtevät nousuun ja on arvioitu näiden kustannuksien olevan 30 miljoonaa euroa vuodessa, siis lisäkustannuksia. Halutaanko me edelleenkin, että liikenteestä ja logistiikasta emme saisi sitä kilpailuvalttia, joka meille kuuluu? Keskusta on esittänyt, että raskas liikenne tarvitsee nyt tähän aikaan polttoaineveron palautusjärjestelmän. Euroopan unioni ja komissiokaan eivät sitä estä. Lainsäädännöllisesti me voimme sen toteuttaa. Suuruudeltaan se voisi olla 5 senttiä litralta. Raskaan liikenteen tienkäyttömaksujen käyttöönottamista pitäisi myöskin harkita. Me tarvitsemme tietysti uusia tuloja ja tulonlähteitä ja kitkeäksemme myöskin harmaata taloutta tuo tienkäyttömaksujen käyttöönotto olisi paikallaan. Olemme puhuneet siis näistä Finiet-järjestelmistä, jossa suomalaisille kotimaisille kuljettajille emme tietenkään taas raskauttavia kuluja haluaisi laittaa, vaan se voitaisiin korvata polttoaineveron palautusjärjestelmän avulla myöskin tämä tienkäyttömaksujen käyttöönotto muiden kuin suomalaisten osalta. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, käsittelyn pohjana olevat lakiehdotukset lyövät päähän talouskasvua ja vaikeuttavat suomalaisen työn edellytyksiä. Nämä kaikki esitykset vaikuttavat siihen suuntaan. Ensin haluan todeta tästä dieselpolttoaineen veron kiristymisestä. Se vaikeuttaa suomalaisen kuljetusyrittäjän kilpailutilannetta suhteessa muualta tulevien kuljetusalan yrittäjien kilpailutilanteeseen. Tilanteessa, jossa meidän pitäisi tehdä ihan päinvastaisia ratkaisuja, jolla yrittäisimme löytää tasavertaisempaa asemaa suomalaiselle kuljetuslogistiikalle,
tänne tulee muualta halvemman polttoaineen omaavaa kalustoa, ja kun me tässä tilanteessa nyt nostamme, niin tämän seurauksena me edelleen niin kuin vaikeutamme tilannetta. Täällä puhuttiin hyvin lämpimästi metsähakkeesta ja puusta. Myös tämä kevyen polttoöljyn hinnan korotus vaikuttaa siihen, että puun keruussa ja korjuussa kustannukset nousevat, ja siellä viimeisessä käyttöpaikassa, lämpölaitoksessa, nämä kustannukset kertaantuvat moneen kertaan, ja edelleen puun käyttö lämmöntuotannossa ja sähköntuotannossa vaikeutuu. Tällä tulee olemaan hyvin merkittävä kerrannaisvaikutus. Kun Euroopan unionissa syntyi tämä maatalousratkaisu, niin meidän olisi pitänyt löytää tietynlaisia kompensaatiomahdollisuuksia, joilla olisimme voineet mahdollistaa suomalaisen elintarviketalouden kilpailukykyä suhteessa muihin sisämarkkinamaihin. Maa- ja metsäministeriö ehdotti tupon syntymisen jälkeen hallitukselle 7 miljoonan euron lisäystä kansalliseen tukeen kompensaationa, että maatalousyrittäjät olisivat olleet samassa asemassa kuin muut työntekijät. Hallitus kuitenkaan tähän ei suostunut. Nyt olemme lisäämässä näitä kustannuksia tällä 3 miljoonalla eurolla. Tuntuu aika vaikealta tilanteelta, kun meidän pitäisi puolustaa suomalaista työtä, suomalaista tuotantoa, mutta jatkuvasti täällä tässä salissa joudumme tekemään päinvastaisia esityksiä. Siksi kannatan edustaja Kivirannan tekemään ehdotuksia. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, totean aluksi, että vihreän puolueen eli vihreiden sekä energiapolitiikka että petopolitiikka on ajautunut päänsä päähän. Ei tällä tavalla, mitä vihreät ajavat energiapolitiikkaa, ei Suomi nouse. Meillä tuolla Itä- ja Pohjois-Suomessa on sekä turvevaroja että energiapuuvaroja yltäkyllin, ja hallituksen tehtävä ja jopa velvollisuus on hoitaa asioita niin, että sekä turvetta että energiapuuta saadaan riittävästi käyttöön. Se myöskin työllistää siellä ihmisiä. Siellä tarvitaan työtä ja leipää. Ja tässä on eräs sektori, tämä energiasektori, josta tätä työtä ja leipää muun muassa Kainuun työttömille ihmisille saadaan. Siellä halutaan tehdä töitä, mutta kun ei ole työtilaisuuksia. Tässä olisi erinomaisen hyvä kotimainen energia, saasteeton energia, siis kainuulaisille työtä ja leipää. Edustaja Lehti. Arvoisa herra puhemies, asia kiinnostaa minuakin sen takia, että toimin Keravan Energian hallituksen puheenjohtajana ja käytämme oikeastaan kaikkia täällä esiin tulleita polttoaineita siinä suhteessa, kun yhtiön kannalta on järkevää ja mahdollista. Pitkään olen ihmetellyt, että edelleen se klassinen lause alussa oli suo, Jussi ja Kuokka, noin kuvannollisesti edelleenkin vallitsee tässä tuotantoprosessissa. Se, että suota voidaan ottaa talteen kesäisin, johtuu siitä, että teknologia lähtee tietyn paksuisen siivun irrottamisesta suon pinnasta ja auringon ja tuulen yhteisvoimalla kesän aikana sitten joku määrä pystytään kuivattamaan, riippuen kuinka sateinen ja tuulinen onkaan, niin tulos on vähän sen mukainen. Jos tätä prosessia pohtii teollisesta tuotannon näkökulmasta, niin olen ihmetellyt, miksi ei suomalaiset insinöörit, jotka osaavat tehdä melkeinpä mitä vaan, metallista, raudasta ja vähän muistakin, eivät ole rakentaneet integraatia, joka rouhii, ei 15 senttiä, vaan kerralla 1,5 metriä, ajaa sen rouheen telan läpi, joka kuivattaa pääosan nesteestä, voi suodattaakin poistuvan nesteen ennen kuin se pääsee vesistöön, pakkaa sen esimerkiksi sen tyyppiseen
säiliön, jota käytetään jauheiden kuljetuksessa. Alipaineistattaa tämän säiliön, jolloin hukkatila vähenee aivan olennaisesti, ja nollaraja, mistä energiayhtiön kannattaa hankkia tällainen raaka jalostettu turve, johon voitaisiin tietyssä tilanteessa vielä yhdistää puuhake, se nollaraja etääntyisi merkittävästi. Ei luulisi, että asia olisi kovin monimutkainen. Tekisi mieli sanoa, että olisi pitänyt jo tehdä, koska Suomen kannalta turpeen käyttöönotto ja puuraaka-aineen, hakkeen tai muun jättepuun yhdistäminen turpeeseen tekee myös tuotteesta komposiitin, jonka kohdalla voitaisiin käyttää myös eri verotusta. Tällä tavoin turpeen saatavuus voitaisiin myös vakioida, koska satokausi, joka nyt on ehkä 2-3-4 kuukautta riippuen kesästä, voitaisiin periaatteessa jatkaa ympäri vuotiseksi. Ja että yhden turvesuon avoimena oloaika, joka nyt on useita vuosia, pahimmillaan ehkä 10 vuotta, voitaisiin lyhentää murto-osaan, jolloin maisemallinen hoitotoimenpide ja kaikki tämän tapaiset voitaisiin käynnistää melkeinpä välittömästi, ja yhteiskunnan kannalta näkymä maisema saataisiin myös vastaavasti aikaisemmin palautettua sille, mitä ihmiset yleensä ottaen toivovat. Toivoisin innovaatiota, kun edustajien joukossa on henkilöitä, jotka tuntee ja tietää tätä alaa paljon paremmin kuin minä, edustan tässä paremminkin käyttäjä, niin tässä olisi joitain mahdollisuuksia minun mielestä panna turve kilpailukykyiseksi pelkästään tuotantoprosessia uusimalla, eikä tarvitsisi puuttua niin paljon tähän verotukseen, joka aina siirtyy lämmön ja sähkön hintana asiakkaiden maksettavaksi ja viime kädessä haittaa meidän vientiteollisuutta. Edustaja Eestilä. Arvoisa puhemies, energiapolitiikan pitäisi olla pitkäjänteistä aina, koska investoinnit lasketaan sadoissa miljoonissa ja ei ole mitään mieltä tehdä valtavia investointeja, jos politiikka muuttuu muutaman vuoden välein. Ihan sen verran vaan, jos katsomme tulevaisuuteen, joista asioista pitäisi puhua, niin tärkein energiapoliittinen tekijä on se, että me noudatamme valtioneuvoston periaatepäätöstä, ja se näkyy luvituksessa nopeasti, että me annamme lupia 0, 1, 2 ja ehkä 3 luokituksen soille, koska sieltä se ratkaisu tulee, että meillä on sitten turvetuotantoa tulevaisuudessa. Ja ympäristöjärjestöjen kanssakin pitäisi tehdä yhteistyötä, nimittäin nyt on tällä hetkellä käsittelyssä eduskunnassa metsälaki, ja siinä sanotaan, mikäli se hyväksytään siinä muodossa, kun se nyt on tulossa tänne saliin, että kun on vähän tuottoisia ojitettuja soita, niin on mahdollista hallitusten välisen ilmastopaneelin laskelmissa ikään kuin laskea hyväksi, kun näitä soita ennallistetaan hiilidioksidinäkökulmasta, jolloin se aiheuttaa sen, että me periaatteessa voimme 0 taseella ottaa käyttöön uusia turvesoita. Että tällä tavalla tätä yhteistyötä pitäisi myös ympäristöjärjestöjen kanssa tehdä, eikä aina väittää vastaan. Sitä minä en tiedä, jos keskusta esittää, että tämä hakkeen tuki nostetaan 18 € megawattitunti ja turpeen veroa lasketaan 4,9 € megawattitunti. Mitä se todellisuudessa aiheuttaa, niin tämä on erittäin mielenkiintoinen keskustelu. Ja toivoisin, että seuraavan kerran, kun turpeen ja hakkeen käytöstä täällä keskustellaan, niin ne tuotte myös tähän saliin keskusteluun realiteetteja, että mitä se todellisuudessa aiheuttaa näissä voimalaitoksissa, vai onko se kuitenkin toimenpide, joka sinänsä on hyvä, mutta se ei välttämättä vielä muuta tätä kivihiili-turve-hake-tasapainoa, koska hakkeella tuotetun lauhdetuotannon lisääminen ei ole mikään helppo juttu oikeasti oikeassa elämässä. Tässä salissa se puheen tasolla tapahtuu helposti, mutta kun mennään tuonne pannun juurelle, niin se on huomattavan paljon vaikeampaa. Edustaja Pirttilahti. Arvoisa puhemies, verotuspäätöksiä pitäisi aina miettiä kotimaisen työn ja kilpailukyvyn näkökulmasta ja mitä ne tulee vaikuttamaan. En tiedä, onko näitä energiaveroajatuksia ja asioita peilattu esimerkiksi, mikä tällä hetkellä Euroopassa on tilanne. Eli Saksa tukee vahvasti bioenergiaa, niin aurinko- ja tuulienergiaa, mutta yhtä aikaa Saksan valtio tukee ainakin vuoteen 2018 asti kivihiilen tuotantoa lähes 2 miljardia € vuosittain. Eli hyvin kaksinainen. Iso-Britannia tukee noin voimakkaasti ydinvoimaa rakentamista tällä hetkellä. Taisi olla noin 109 € megawattitunnille. Annetaan kiinteä hinta ja 35 vuotta tästä eteenpäin. Eli Saksan bioenergiatuen vaikutukset vaikuttavat esimerkiksi meidän sahateollisuuteen ja yhtä lailla meidän elintarviketeollisuuteen kiertäen.
eli kun saadaan purusta sähköä, niin sitä kautta voidaan alentaa myös sitten puutuotehintoja yhtä lailla maataloudessa, kun tuotetaan sianlannasta kaasua, niin voidaan myös alentaa sitä kautta tuotantokustannuksia itse sianlihassa, ja tämä vaikuttaa meidän Suomen markkinoihin. No, sitten otetaan tämä kuljetustukinäkymä vielä. Ruotsi tuki on hyvin voimakkaasti kuljetustuella, että koko pitkää maata, että pohjoisessa on myös mahdollista toimia teollisuus. Mitä sitten Suomi tekee? Suomi lähtee nostamaan omia verotuksia omassa energiassaan ja on sitä kautta niin kuin sahamassa omaa oksansa kyllä vahvasti tässä tilanteessa poikki. Edustaja Lehti piti erittäin hyvän puheenvuoron tästä, että olisi jo pitänyt tehdä määrättyjä toimenpiteitä, ja olen aivan samaa mieltä. Hallituksen olisi pitänyt jo heti alussa ymmärtää tämä kotimainen ja kilpailukyky. Toinen asia, mitä Lehti toi esille tästä turpeen märkänostosta, mikä on ideana ollutkin, ja tätä on testattu Kihniön turvesoilla, ja se on itse asiassa toimiva järjestelmä. Tietenkin hinta ratkaisee tällä hetkellä, että on halvempaa levittää se suo auki ja siitä nostaa, kun sitten ottaa märkänostona ja kuivattaa se erikseen. Mutta todennäköisesti tämä muoto, kun saadaan siihen kuivatuskustannuksia alennettua, niin mielestäni juuri tämä muoto, että otetaan märkänostona ja riittävän syvältä kerralla, eikä oteta koko suota auki, niin on järkevä turpeennostotapa. Keskustan tavoitteena, kuten esille on tullut, on 50-50 vuoteen 2030, eli 50% kotimaista energiaa olisi silloin meidän käytössä, 50% olisi uusiutuvaa energiaa, ja tästä johdannaisena on tavoitteena, että 2030 meidän päästöt vähenisi 50%. Näen tämän ihan mahdollisena, mutta tämä vaatii meiltä tässä salissa hyviä tukia, veropäätöksiä. Täällä muun muassa Eestilä otti esille ja moni muukin, että minkä takia sitten hallituksen politiikka on energiapolitiikassa näin ailahtelevaa. Kuitenkin tehdään tällä hetkellä 50-60 vuoden päähän energiainvestointeja. Tällä hetkellä paikalliset lämpölaitokset niin Jyväskylässä, Seinäjoella kuin muuallakin tekevät tällä hetkellä kivihiili-investointeja, koska kivihiili on nyt edullisempaa. Miksi me voitaisi antaa sitä viestiä myös tästä salista sinne, että me luotamme ja uskomme kotimaiseen energiaan ja annetaan se markkinoille ja lämpölaitosten rakentajille se viesti, että kotimainen energia on ykkösasia niin puuenergian osalta kuin myös turpeen osalta. Arvoisa puhemies, näen, että näillä veropäätöksillä meidän täytyisi tehdä paljon pitkäjänteisempää politiikkaa. Edustaja Kivirannan esitykset olivat aivan hyviä ja kannatan näitä esityksiä. Edustaja Kokko. Arvoisa puhemies, minunkin mielestäni on järjetöntä, että meille kärrätään kivihiiltä tuolta rajojen takaa, kun meillä on mahdollisuus omasta maasta ottaa energiaa ja käyttää ja sillä tavalla hyödyntää näitä alueita. Se on tärkeää aluepolitiikan kannalta, että suot ja metsistä hukkapuu otetaan energiaa käyttöön. Mutta sitten haluaisin tähän polttoaineveron palautusjärjestelmään raskaalle liikenteelle, ja siinä suhteessa edustaja Kivirannan tekemä esitys on erittäin hyvä, niin kuin täällä käy ilmi, että yhdistelmällä ajetaan 100 000 kilometriä vuoteen, niin lisäkustannukset ovat hallituksen esityksen pohjalta, joka on korottamassa dieselöljyn hintaa 2,71 sentillä litralta, niin noin 1 000 euroa. Ja kun ajatellaan, että kuljetus on hyvin merkittävä osa meidän viennissäkin, niin tämä on vaikeuttamassa ja rapauttamassa meidän kilpailukykyä, ja siinä syyssä tämä Kivirannan tekemä esitys on erittäin oikea. Ja niin kuin täällä on esitetty, että tehtäisiin 5 sentin palautus tälle asialle, joka olisi helpottamassa noin 50 miljoonalla eurolla kokonaisuudenaan meidän kilpailukykyasioita. Toivotaan, että hallitus ottaa tästä opikseen ja lähtee pikaisesti näitä asioita korjaamaan. Edustaja Kanerva. Herra puheenjohtaja, vähän Kallella Kypärin Suomen Turusta, joka on tänään taas joutunut kokemaan kovia Scandlinesin laivatilausten osalta, joka on vakava paikka. Koettaa kuitenkin katsoa eteenpäin, ja eräs niistä asioista on energiapolitiikka. Olemme tekemässä vajaan 300 miljoonan euron investointia monipolttoainelaitoksen rakentamiseksi Turkuun.
jossa on todella laaja paletti erilaisia energiaperusvaihtoehtoja hyödynnettäviksi juuri sen suhdannetilanteen mukaan, joka kulloinkin markkinoilla vallitsee. Herra puhemies, edustaja Lehti käytti puheenvuoron, jota koitin seurata huolella ymmärtämättä tekniikasta tuon taivaallista luonnollisestikaan. Se kuulosti järkevältä ja onkin kysyttävä oikeastaan sitä edustaja Lehdeltä, että kun tämänkaltaisen ajatusmallin esitätte, niin miten voi olla mahdollista, että tämänkaltaista ajatusta ei ole Suomessa innovoitu niin, että se olisi käyttökelpoinen. Ymmärrän hyvin sen, että on pieniä toimijoita, kapea markkina, mutta meillä on olemassa esimerkiksi valtionyhtiö, jonka kaiken järjen mukaan pitäisi investoida tämänkaltaisen innovaation käytännön sovellutusten hyväksi niin, että se olisi laajasti hyödynnettävissä meidän turpeen tuotannon energiamarkkinoilla. Vastauspuheenvuoro edustaja Lehti. Edustaja Kanerva teki hyvän kysymyksen. Yritän parhaani mukaan arvioida, mistä tämä teknologia, joka tällä hetkellä on johtava, on se, miksi on säilyttänyt asemansa. Toimintatavan olennainen muutos, jota kuvasin, vaatii yleensä pioneerihenkisen ihmisen, joka ilman vaivaa ja muuta, joskus kyllä rahaa tarvitaan, mutta enemmän ehkä vaivaa, rakentaa protonia. Tekisi mieli sanoa tässä tapauksessa, että toivoisin, että Einar Wiedgren edelleen eläisi. Hänen elämäntarinansa hitsaamalla Valmetin traktorista metsäharvesterin noin pikkuhiljaa on hyvä esimerkki, kuinka evoluutiot ja innovaatiot edistyvät lopulliseen kaupalliseen menestykseen. Minun mielestä nämä komponentit ovat olemassa. Täällä on maatalouden harjoittajia, jotka tietää, minkälainen on laite, joka nostaa maata, jonka rakoon työnnetään saloja putkeen. Kaikki nämä on valmiina ja toivoisin vain, että Vapo, jolla nyt ehkä tässä valtionyhtiön olisi enemmän muskeleita, niin ottaisi tämän asian hoitaakseen. Ja omalta osaltani toivoisin, että myös Tekes, jonka johtokunnan pitkäaikaisin jäsen taidan tällä hetkellä olla, niin antaisi sitten tälle klusterille kantovoimaa niin, että toimijat, jotka liittyvät tähän, voisivat yhdessä tuottaa tämän lopputuloksen. Vastauspuheenvuoro edustaja Kalli. Edustaja Lehden esittämä ajatus on varsin mielenkiintoinen ja kehittämiskelpoinen. Itse kuitenkin uskon, että ensimmäinen asia, joka meidän pitäisi päättää, olisi se, että hyväksyisimme, että turve on hitaasti uudistuva luonnonvara. Ja että sitä pitkässä juoksussa kymmeniä vuosia eteenpäin tullaan hyödyntämään. Silloin syntyy innovaatioita, silloin syntyy yrityksiä. Eli yrittäjien pitää kokea, että se liiketoiminta, se on riittävän laaja, se on kattava, siihen kannattaa lähteä. Mutta kun me käymme täällä jatkuvasti keskustelua siitä, että tämä on auringonlaskun energia, niin kukaan ei uskalla investoida. Eli kannatan ideaa, mutta toivon, että me hyväksymme myöskin turpeen käytön polttoaineen. Vielä vastauspuheenvuoro edustaja Lehti. Ja Kallin näkemyksen, että Suomesta on tullut investointien osalta maa, jossa poliittinen riski on alkanut esiintyä yhtenä komponenttina, kun lasketaan investointeja. Verotus muuttuu yllättäen ja sen johdosta pitkävaikutteiset investoinnit tulevat epävarmemmiksi ja silloin ei oteta riskiä toimintaan niin kauan vanhoilla vehkeillä lainausmerkeillä, kun niissä vähänkin henki pihisee. Turveen nostaminen Suomen energiatarpeeseen on mahdollista arvioinnin mukaan ehkä 200 vuotta. Siinä aikana varmaan keksitään jotain uutta, jolloin turvetta ei enää niin siinä määrin tarvita. Että mun mielestä Vapo vaan asialle ja Tekes rahoittamaan ja johtamaan projektia, niin hyvä tulee. No niin, sitten siirrytään puhujalistaan. Edustaja Rossi, olkaa hyvä. Herra puheenjohtaja, liittyen tuohon edelliseen keskusteluun, korvissa kuuluu vieläkin se hyrinä, joka kuului EU-parlamentin suunnalta, kun europarlamentaarikko Hassi muun muassa hyrisi tyytyväisenä ympäristöjärjestöjen kanssa siitä, että turvetta ei voitu luokitella edes hitaasti uusiutuvaksi energiaksi. Ja tämähän tässä on juuri taustalla silloin se, että jos maailmanlaajuisesti todetaan ja Euroopassa ja eduskunnassakin osittain, että turve on ikään kuin pannassa kiellettyjen aineiden, polttoaineiden listalla,
niin voi vaan kysyä, että kuka siihen lähtee todellakaan investoimaan, innovoimaan, hakemaan niitä ratkaisuja, joihin edustaja Lehti aiemmin puheenvuorossaan viittasi, eli kuinka märkänostoa turpeen osalta pystyttäisiin toteuttamaan. Kyllä tämä kulkee juuri politiikan jatkeena. On syytä havaita vielä, että Suomessa tuota suoalaa on tuollaiset 9 miljoonaa hehtaaria, siitä suojeltua on liki 1 miljoona hehtaaria, turveala on reilut miljoona hehtaari, ja siitä turveteollisuuden käytössä on vain 1%. Eli ei Suomessa hävitetä soita, niitä käytetään, mutta nyt se on vaan hankalampaa, ja näiden uusien innovaatioiden syntyminen on todella vaikeaa, kun politiikka juuri johdattaa siihen suuntaan. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, polttoaineverot ja energiaverot yleensäkin ovat Suomen kaltaisessa maassa, missä on pitkät etäisyydet ja talvella pakkasta pakko lämmittää koteja, niin ne ovat tasaveroja, mitkä osuu kaikkien meidän kontolle ja syövät kaikkien meidän ostovoimaa. Ne vaikuttavat myös siihen, millaista täällä on yrittää ja yrittää tehdä tuotteita, mitkä kasvattaa vientiä. Eli tämmöisellä veronkorotuskierteellä, mitä hallitus nyt taaskin on tekemässä, niin sillä ammutaan vain itseämme jalkaan, ja tämä ei ole mitenkään järkevää. Puu eri muodoissaan ja erityisesti turve, niin sen verotuksen keventäminen on ensiarvoisen tärkeää ihan jo omavaraisuusasteen kasvattamisesta ja tuonnin, energiatuonnin vähentämiseksi. Kokonaisuudessa, kun katsoo taas näitä vastalauseita, niin on vain todettava, että perussuomalaisilla on jälleen kerran hallitusta parempi vaihtoehto. Edustaja Hongisto. Arvoisa herra puhemies, debatissa oli puhetta sateisten kesien vaikutuksesta turpeen nostoon. On totta, että kyky nostaa turvetta on suoraan riippuvainen säästä. Kuivana kesänä on mahdollista nostaa riittävästi turvetta, mutta sateisina kesinä nostotavoitteita ei saavuteta. Mikäli turvetuotantoalueita olisi nykyistä enemmän, voitaisiin operoida laajemmilla alueilla ja näin toimien säiden vaikutus väheneisi. Ongelmana on vain se, että ympäristöviranomaiset eivät anna riittävästi lupia uusien turvetuotantoalueiden avaamiseksi. Hallitus ei voi sen enempää kuin oppositiokaan vaikuttaa säihin ja sateisiin, mutta hallitus voi, toisin kuin oppositio, vaikuttaa turvetuotantoalueiden määrään helpottamalla lupapolitiikkaa. Tässä mielessä hallitus on osavastuussa turvetta korvaavan kivihiilen käytön lisääntymisestä. Hallituspuolueiden edustajat, myös vihreät, puhuvat auliisti ja kauniisti kotimaisen energian puolesta, mutta jostain syystä puheet eivät vain kanna tekojen tasolle, sillä mustaa uusiutumatonta kivihiiltä tuodaan maahamme yhä enemmän ja enemmän. Edustaja Eestilä. Arvoisa puhemies, vielä tästä suomalaisesta energiapolitiikasta ja sen pitkäjänteisyyden tarpeellisuudesta. Kun täällä puhuttiin, edustaja Kalli hyvin toi esille tämän uusiutuvan ja turpeen uusiutumiskyvyn, niin kyllähän näin on, että turvesuo, joka on poistettu käytöstä, niin se kasvaa biomassaa 2,5-5 tonnia hehtaarilta vuodessa, ja jos tuhkalannoitusta käytetään, niin tulokset ovat vielä huomattavan paljon parempia, ja sitä kautta sieltä päästään jo energiaa puuta ottamaan kenties 30-40 vuoden kuluttua, että se, että kyseessä olisi täysin fossiilinen polttoaine, niin se määrittely on kyllä jonkunmoinen poliittinen sopimus, joka ei edusta realismia eikä totuutta. Ihan sen verran vaan tämä suomalainen energiapolitiikka, kun täällä turvetta pidetään niin kuin mustana polttoaineena ja ilmastoa saastuttavana, niin ilmasto-ongelmat ovat globaaleja. Jos me verrataan suomalaisen turvetuotannon hiilidioksidipäästöjä vuodessa, niin ne ovat noin 8,5 miljoonaa tonnia. Norjan kaasu- ja öljyntuotannon hiilidioksidipäästöt ovat 450 miljoonaa tonnia vuodessa. Niin Norjassa minun käsittääkseni tätä pidetään kansallisrikkautena, tätä öljyä ja kaasua ja sen tuotantoa. Ja siellä ei kukaan puhu, että se pitäisi lakkauttaa, mutta meillä on sitten turvevarat, jotka ovat volyymiltä ikään kuin samankaltaiset.
niin meillä niitä pidetään ympäristöä saastuttavana ja kielteisenä asiana. Joten mä toivoisin, että suomalainen energiapolitiikka saa turpeen osalta hieman sallivamman sävyn. Ja kun vielä siihen lisätään se, että kun maailmassa myydään kivihiiltä, niin jos haluaisi kyyninen olla, niin voisi jopa ajatella, että se kaikki kivihiili, mitä on kohtuullisesti ja kohtuullisiin hinnoin louhittavissa, niin se tullaan kyllä jossain päin maailmaa polttamaan. Ja kun nämä hiilidioksidi- ja päästöongelmat ja ilmasto-ongelmat ovat globaaleja, niin niitä ei pitäisi liian paljon ajatella pistemäisesti, eli Suomesta käsin. Edustaja Suutari. Arvoisa herra puhemies, turve todellakin uusiutuu. Edustaja Rossi oli oikeassa siinä, että meidän täytyy muuttaa politiikkaa siihen suuntaan, että energian tuotantomuotojen polttoaineen nimet eivät olisi oleellisia verokautta tukiasioissa, vaan luonnon kuormittaminen ja sen kehityksen seuraaminen olisi oleellinen ja määräävä tekijä. Näin turve saisi kehittyä ja se olisi, ja sen olisi pakko kehittyä ympäristöystävälliseen suuntaan. Kiitos. Edustaja Eerola. Arvoisa puhemies, todellakin tätä energiaomavaraisuutta on lisättävä ja mun näkemykseni mukaan se onnistuu parhaimmin tätä turvetuotantoa lisäämällä. Jos kivihiiltä ja turvetta verrataan keskenään, niin kyllä tämä turve on kovasti turvellinen vaihtoehto jo ihan terveydenkin kannalta. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin vain 1% suunnilleen Suomen turvepinta-alasta on turvetuotannon käytössä nykyisin, eli varaa on siis kovasti nostaa tätä energiaomavaraisuutta ja samalla näiden säiden vaikutusta voitaisiin sitten lieventää. Eli lupapolitiikkaa on siis runsaasti helpotettava. Siis Suomen nimi, jos olen oikein ymmärtänyt, niin Suomen nimi tulee alun perin, se etymologia on siinä, että Suomi suomaa. Eli on pakko turvata tähän omaa ja kotoperäiseen energiatuotantoon. Yleiskeskustelu on päättynyt. Asian käsittely keskeytetään. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 27. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu, edustaja Pelkonen. Arvoisa puhemies. Alkoholiveroa ollaan siis nostamassa ensi vuoden alusta jo viidennen kerran vuoden 2008 jälkeen. Jokainen veron korotus lisää yksityistä maahantuontia. Matkustajatuonnin takia Viroon jää arvioiden mukaan jo nyt vuosittain yli 300 miljoonaa euroa mahdollisia verotuottoja, mutta kaikki alkoholin aiheuttamat haitat kuitenkin hoidetaan täällä kotimaassa. Elokuussa hallitukselle selvisi, että viime vuoden aikana suomalaiset ovat tuoneet maahan lähes 12% enemmän alkoholia verrattuna vastaavaan jaksoon vuotta aiemmin. Runsaasti kasvaneen maahantuonnin ja pienentyneen veropohjan vuoksi hallitus onkin nyt päättänyt puolittaa alkoholiveroon alun perin suunnitellun korotuksen. Perinteisesti hallituksen linja on ollut tiukkoina aikoina korottaa alkoholiveroa niin paljon kuin mahdollista ilman, että maahantuonti merkittävästi kasvaa. Tämä raja on kuitenkin ylitetty jo aikaa sitten. Veronkorotus alkoholin osalta ei yksinkertaisesti enää toimi Suomen tilanteessa. Arvoisa puhemies, puuttumalla nimenomaan alkoholin ongelmakäyttöön tehokkaasti saadaan myös valtion taloudellisia säästöjä. Alkoholin kulutus jakautuu väestössämme hyvin epätasaisesti. Viimeisimmän juomatapatutkimuksen mukaan eniten juova 10% juo 50% kaikesta alkoholista. Suurkäyttäjät ovat ikääntyneiden ikäluokkien joukossa. Suomalaisnuorten alkoholin käyttö on sen sijaan vähentynyt jo 15 vuoden ajan. Tämä on erittäin hieno ja tärkeä kehityskulku, jota tuskin on saavutettu luomalla yhä uusia rajoituksia alkoholin käyttöön. Suomessa nautitaan keskimäärin saman verran alkoholia vuodessa kuin Länsi-Euroopassakin. Tutkimusten mukaan suomalainen juomatapa on kuitenkin humalahakuisempaa ja vähemmän ruokasidonnaista. Matkustajatuonti johtaa hallitsemattomaan alkoholin hamstraukseen, eikä se koskaan voi olla alkoholin kulutuksen kannalta hillitsevä tekijä. Suomalaisen juomakulttuurin kehittyminen entistä fiksumman nuoren sukupolven mukana vaarantuu kuluttajien hamstratessa alkoholia kohtuuttomia määriä niin sanottuun omaan käyttöön. Alkoholin demonisoinnin sijaan tulisikin pyrkiä kohti eurooppalaisia juomatapoja vaikuttamalla ensisijaisesti alkoholikulttuuriin.
Alaikäisten alkoholin kulutusta hillitään valistuksen lisäksi tehokkaasti myös valvotulla ikärajoituksella. Päivittäistavarakauppa on tämän vuoden alusta aloittanut vastuullisen ja kannatettavan kampanjan tarkastamalla kaikkien alle 30-vuotiaalta näyttävien asiakkaiden henkilöllisyyspaperit. Valitettavasti samaan aikaan matkustajatuonti rehottaa ja alaikäisten on yhä helpompi päästä käsiksi trokarien eteenpäin välittämään alkoholiin. Trokarit kun eivät henkkareita kysele. Arvoisa puhemies, suomalainen alkoholipolitiikka on ottanut aimoharppauksia kieltolain jälkeen, mutta valitettavasti rajoitusten runsas määrä on edelleen alkoholipolitiikallemme tunnusomaista. Meillä on monopolisoitu alkoholin myynti kaikkein miedoimpia juomia lukuun ottamatta ja huomattava määrä lisäkustannuksia aiheuttavia rasitteita ravintoloilla sekä muun muassa EU-maiden korkein olutvero. Alkoholipolitiikka, verotus sen merkittävänä osana olisi käsiteltävä kokonaisuutena. Hallituksen toimet toisaalta kokonaisuudistukseen liittyvien esitysten osalta ja toisaalta veronkorotusten painotusten osalta ovat ristiriidassa keskenään. Lisärajoitukset kohdennetaan mietoihin alkoholijuomiin ja veronkiristykset suosivat puolestaan väkeviä juomia. Syksyn mittaan esillä olleet ideat, kuten kauppojen aukioloaikojen muuttaminen, yökerhotuntien vähentäminen tai oluen laimentaminen, ovat toisarvoisia esityksiä matkustajatuontiongelman rinnalla. Maltillisella tasolla olevalla alkoholiverotuksella ja sääntelyllä on totta kai paikkansa, mutta niiden rinnalla tavoitteeksi tulisi asettaa vastuullisten juomatapojen omaksuminen. Jos ongelmat olisivat rajoituksilla hoidettavissa, niin alkoholihaitatkin olisivat varmasti Suomessa minimissään. Ainoa pysyvä ratkaisu on mielestäni alkoholiveron asteittainen alentaminen riittävän kilpailukykyiselle tasolle. Arvoisa puhemies, viinaralli on vaikuttanut suoraan erityisesti ravintoloidemme kannattavuuteen. Suomen alkoholijuomien ravintolakulutus on tällä hetkellä ennätysalhainen. Kiristyvä veropolitiikka nostaa entisestään kuluttajahintoja ravintoloissa ja johtaa matkustajatuonnin kautta lisääntyneeseen kotikulutukseen. Julkiset paikat muuttuvat yksityisiksi anniskelualueiksi. Ja tämä on alkoholipoliittisesti vastuutonta kehitystä, jonka korjaaminen lisärajoituksilla ei ole kestävä ratkaisu. Lisärajoitusten sijaan pitäisi ottaa käyttöön ne keinot, joilla voidaan nopeasti parantaa ravintoloiden asemaa. Kysyntä ohjaa, ellei asiakkaita ole, ei ravintolan aukiolo myöskään kannata. Tärkeimpänä ja ensisijaisena keinona asiakaskatoon tulisi käyttää ravintoloissa nautitun alkoholin arvonlisäveron laskua ruoan arvonlisäveron tasolle, ja tästä ja tähän liittyen olen tehnyt lakialoitteen. Haluamme tai emme, alkoholi on osa arkitodellisuutta, eikä sen poistaminen kulttuuristamme ole mahdollista. Vastuullista alkoholipolitiikkaa olisi ohjata kulutusta valvomattomista paikoista ravintoloihin. Edustaja Pekonen. Arvoisa puhemies, esityksessä ehdotetaan muutettavaksi alkoholi- ja alkoholijuomaverosta annettua lakia siten, että alkoholijuomien veroa korotettaisiin. Valtiovarainvaliokunta toteaa mietinnössään, että matkustajatuontia ja muuta tilastoimattoman kulutuksen kasvua pidetään isompana ongelmana kuin mitä viralliset seurantatiedot antavat ymmärtää. Tuonti on alalla toimivien kotimaisten yritysten mukaan niin suurta, että se uhkaa koko alan työllisyyttä. Olen kiinnittänyt asiaan jo aiemminkin huomiota ja tuonut esiin Viron viinaralliin kohdistuvia ongelmia ja näkökulmia. Suomelle aiheutuu jo nyt noin 300 miljoonan euron menetykset vuosittain ulkomailta haetusta alkoholijuomista. Samalla kun veroeurot katoavat Lahden taakse, liiallisen alkoholijuonin aiheuttamat haitat kaatuvat suomalaisille veronmaksajille ja kotimainen alkoholin myynti laskee entisestään ja aiheuttaa myös työpaikkojen menetyksiä. Me kaikki tiedämme, että osa muualta haetuista juomista myydään tuttaville ja varmasti osa menee jälleen myyntiinkin. Määriä ei tiedetä ja niitä on todella vaikea arvioida. Se, että yksityisten matkustajien tuomia määriä ei seurata, on ongelmallista, sillä yksi ja sama henkilö voi vähän väliä hakea suuria määriä juotavaa. Onkin hyvä, että hallituksen on tarkoitus keväällä antaa valmisteverotusta koskeva esitys, joka sisältää myös ohjeelliset tasot verovapaalle matkustajatuonnille. Sen myötä, jos tuontimäärä ylittäisi ohjetason, tulisi maahantuojalle ylittävältä osin näyttövelvollisuus omasta käytöstä.
Jäin kuitenkin miettimään, onko tässä olemassa jo jotain tarkempaa ajatusta, että millainen tuo ohjetaso sitten olisi, ja vaikuttaako tämä nyt sitten kuitenkaan matkustajatuomisen hillitsemiseen, jos kuitenkin yksi ja sama ihminen voi hakea ohjeellisen tason verran vaikka joka päivä. Tullin resurssit onkin turvattava, tai niitä on jatkossa vielä mielestäni lisättävä, jotta tuontimääriä voidaan todella valvoa. Arvoisa puhemies, matkustajatuonnin lisäksi kasvava ongelma, jonka kanssa on pitänyt olla hereillä, on viinan tilaaminen netistä. Tuoreen selvityksen mukaan vuonna 2010 esimerkiksi olutta tilattiin netistä noin 0,4 miljoonaa litraa, mutta viime vuonna määrä oli jo 3,2 miljoonaa litraa. Kahdessa vuodessa pelkästään oluen nettitilaaminen on siis 8-kertaistunut. Myös muiden juomien tuonti on moninkertaistunut ja nettiostoksien kokonaismäärä vastaa nyt noin 10 matkustajatuonnista. Nämäkään eivät ole tarkkoja lukuja ja on hyvin todennäköistä, että todelliset luvut ovat suuremmat, sillä EU:n sisältä meille tulevat paketit virtaavat muun kansainvälisen postin joukossa ilman tiukkaa valvontaa. Valvira ei valvo nettikauppaa, koska liikkeet ovat ulkomailla. Valvira on kyllä ohjeistanut, että sen, joka tilaa alkoholia verkosta, tulee itse hoitaa valmiste- ja juomapakkausverojen maksaminen. Valvonta on puutteellista, joten tällä hetkellä on täysin mahdotonta sanoa, kuinka moni nettitilaaja jättää nämä lakisääteiset maksut maksamatta. Arvoisa puhemies, edustaja Pelkonen on jättämässä lakialoitetta siitä, että ravintolassa myytävän alkoholin veroa laskettaisiin ruoan tasolle. Tämä olisi hyvä, sillä tällä hetkellä ravintolajuomien hinnat ohjaavat kulutusta koteihin. Valtaosa suomalaisista ottaa niin sanotusti pohjat kotona ja siirtyy ravintolaan vasta myöhemmin, jotta rahaa ei ravintolassa kulu niin paljon. Olisi hyvä kuulla, onko arvioita siitä, miten ravintoloiden alkoholianniskelun arvonlisäverotuksen laskeminen ruoan kanssa samalle tasolle vaikuttaisi alkoholin ravintolakulutukseen ja sitä kautta muun muassa työllisyyteen ravintola-alalla. Edustaja Kaikkonen. Arvoisa puhemies, tässä sinänsä varmaan hallituksella on veronkorotuksessa hyvät tavoitteet, kansanterveys ja kansantalous, mutta pelkään kyllä, että ei tämä veronkorotus kumpaakaan tule edistämään. Ehkä hallituksessa huomattiinkin jo joitakin viikkoja sitten, kun puolitettiin tuo suunniteltu korotus, mutta itse asiassa joutaisi jäädä tekemättä kokonaan. Pelkään, että veronkorotus johtaa käytännössä vain siihen, että alkoholin maahantuonti lisääntyy. Se on nyt jo korkealla tasolla, taitaa olla viidenneksen luokkaa kaikista alkoholin kulutuksista se tuotu alkoholi. Sen näkee tuolla satamassa, viinakärryä menee, eikä ihan pieniä kärryjä menekään, vaan pakettiautokaupalla useita kertoja vuodessa monet hakevat alkoholia, jonka pitäisi tulla omaan käyttöön, mutta on selvää, että ei se kaikki omaan käyttöön päädy, vaan sitä trokataan eteenpäin. Tämä tuonti, se on kaikki pois kotimaisesta veronmaksusta. Kaikki on pois kotimaisesta työllisyydestä myöskin. Alan toimijat kertovat, että tämä uhkaa veronkorotus ja kotimaista työllisyyttäkin. Esimerkiksi panimoteollisuus, koko raaka-aineketjunen on merkittävä työllistäjä Suomessa, ja tämä heikentää tuon alan teollisuutta. Eli arvoisa puhemies, haluaisin tuoda tässä esille, että suhtaudun nihkeästi tähän veronkorotukseen ja pidän tätä huonona ratkaisuna, mutta ilmeisesti on niin, että ei ole mielekästä viedä tätä äänestykseen, kun salin selvä enemmistö taitaa kuitenkin tätä hanketta tukea. Mutta halusin kuitenkin tuoda mielipiteeni esiin ja oletan, että kun tämän veronkorotuksen seurauksia ehkäpä ensi vuonna katsotaan, niin todetaan, että ei tämä niin hyvä idea sitten tainnut ollakaan. Se ei edistä kansanterveyttä eikä paranna kansantaloutta, vaan johtaa yhä kiihtyvään viinarallin valitettavasti. Edustaja Koskela. Arvoisa puhemies, tämän lakiesityksen tavoitteena on lisätä valtion verotuloja. Panimoteollisuus kerryttää valtion kassaan tuloja vuosittain 1,3 miljardia, josta 300 miljoonaa tulee työpaikkojen kautta. Panimoteollisuus työllistää suoraan 2300 henkeä ja välillisesti noin 30 000 henkilöä.
Alkoholiveroa on korotettu 2008 jälkeen neljästi ja tämä korotus olisi viides. Jokainen verokorotus on lisännyt matkustajatuontia. Kattavaa arviota matkustajatuonnin laajuudesta tai sen vaikutuksista ei ole käytettävissä, mutta Tullin näkemyksen mukaan matkustajatuonti on selvästi kasvanut keväästä 2013 lähtien. TNS Gallupin tutkimuksen mukaan alkoholin matkustajatuonti lisääntyi vuoden seurannassa 11,5%. Lisäys näytti tulleen suurista lasteista, erityisesti kesäkuussa. Tutkijan mukaan matkustajien vuosittainen alkoholin tuonti on ollut massiivista, sillä se vastaa noin 150 Alkon myymälän vuosimyyntiä. Hallituksen esityksen perusteluissa todetaan se tunnettu asia, että monet alkoholihaitat näyttävät keskittyneen suurkuluttajien ryhmään. Näin on myös kohtuukäyttäjien parissa runsaasti esiintymisiä alkoholihaittoja. Viron jää alkoholiverona ja LVN-tuottoina noin 300 miljoonaa euroa, mutta haitat hoidetaan tällä puolen Lahtea. Edustaja Eestilä. Arvoisa puhemies, luen tässä aluksi pienen otteen viime kesänä kirjoittamastani kolumnista. 30-luvulla Suomessa oli lama ja valtion kassa tyhjä. Kieltolaki kumottiin 1932 yksinkertaisesti siitä syystä, että valtio tarvitsi rahaa. Kieltolain aikana annettiin alioikeuksissa lähes 240 000 tuomiota kieltolakirikkomuksista. Kieltolaista ei siis ollut raittiuden edistäjäksi. Sen sijaan rikollisuus ja piilojuopottelu lisääntyi merkittävästi ja alkoholin käyttöön liittyy kielloista johtuvaa jännitystä. Siitä lähtien alkoholin juomisessa on ollut kielletty hedelmän maukas maku. Jos alkoholin verotusta nostetaan budjettisyistä jatkuvasti, niin seurauksena on lisääntynyt tuonti halvan verotuksen maista, kotipoltto sekä rikollisuuden lisääntyminen. Juuri näin on valitettavasti tapahtunut, eli historia toistaa tietyllä tavalla itseään. On myös todennäköistä, että viranomaiset arvioivat esimerkiksi Virosta tuotavan alkoholimäärän alakanttiin, sillä niin systemaattista ja massiivista se on. Tätä kehitystä ei kannata enää vauhdittaa kotimaisilla alkoholiveron korotuksilla, vaikka alkoholista johtuvat haitat ovat kiistattomia. Onneksi nuorten alkoholin kulutus on laskussa ja asenteet muuttumassa. Arvoisa puhemies, Suomessa alkoholista aiheutuu erittäin merkittävä määrä terveydenhuollon menoja, erityisesti erikoissairaanhoitoon, ja ylivoimaisesti suurin osa tehdyistä rikoksista ja annetuista tuomioista on jollain tavalla yhteydessä alkoholiin. Me äsken pidimme edustaja Suutarin kanssa tuossa pienen alkoholiveropoliittisen paneelin ja totesimme, että Suomessa pitäisi alkoholiverotusta muuttaa ja esittelen tässä edustaja Suutarin kanssa valmistelemme uuden veroehdotuksen. Kun tällä hetkellä Suomessa alkoholituotannosta maksetaan valmisteveroa, joka on erittäin paljon suurempi, mitä se on esimerkiksi Virossa, niin jos se olisi mahdollista, että Suomessa tämä vero lasketaan Viron tasolle, mutta se palikka, mikä tästä verosta ja valtion budjettituloista lähtee pois, korvattaisiin terveydenhuoltomaksulla, koska kiistattomasti alkoholi aiheuttaa terveydenhuollon kustannuksia, niin silloin tämä valmistevero sinänsä pysyisi ennallaan, mutta se suurempi palikka olisi terveydenhuoltomaksu, ja kaikesta siitä alkoholista, mitä Suomeen tuodaan, pitäisi periä terveydenhuoltomaksu. Suomen valtiovarainministeriöllä on aika paljon kokemusta autoverosta ja niistä kiemuroista, mitä siihen liittyy, niin tässä olisi uusi pähkinä purtavaksi ja tällä tavalla me saisimme tämän systemaattisen ja massiivisen tuonnin loppumaan ja saisimme saman verotuoton tavallaan erilaisilla tavalla, joka kuitenkaan ei olisi veroja sitä kautta EU-direktiivien vastaan. Edustaja Suutari. Arvoisa herra puhemies. Uskon, että alkoholiveron korotus ei ratkaise sen enempää valtiontaloutta kuin alkoholihaittojen pienenemistä. Sen sijaan kannatan edustaja Eestilän esittämää innovaatiota. Se olisi ratkaisu molempiin tarpeisiimme. Tietenkin EU saattaa kritisoida mahdollista päätöstämme, mutta se taistelu kannattaisi
koska sille on kestävät perusteet. Edustaja Eerola. Arvoisa puhemies, oli erittäin mielenkiintoinen tämä edustaja Eestilän. En ihan tarkkaan päässyt kiinni siihen, että mikä oli tämä terveydenhoitomaksu, mikä ulkomailta tulevalle alkoholille sitten mahdollisesti olisi. Täytyy selvittää, että onko tämmöinen EU:ssa mahdollinen, ja jos on, niin erittäin kannatettava idea. Mutta että tosiaan tämä hallitus on nostanut monenlaisia veroja, muun muassa lehtien, kotitilattavien lehtien arvonlisäveroa, autoveroa ja monia muitakin veroja. Ja nyt on sitten jälleen kerran vuorossa alkoholi. Noi mainitsemani lehtien ja autojen verottaminen, ne ei ole tuonut valtion kassaa sitä, mitä valtiovarainministeriö oli alkuun laskenut. Kun kävi niin, että lehtien tilaukset laskivat ja autokauppa tyrehtyi, suomalainen työ ja yrittäjyys kärsivät. Näitä alkoholihaittoja ei saada pois korottamalla veroja. Tämän EUn ansiosta Viron puolelta saa tuoda vaikka kuinka paljon viinaa. Suomalaisista tuli, niin kuin tässä Eestillä taisi olla, kuka totesi senkin, että tämmöinen juoppokansakunta aikanaan 1919-1932, kun oli kieltolaki. Ja silloin ei Suomessa saanut laillisesti ostaa viinaa yhtään mistään, mutta kävikö näin? Meille Kotkaakin seudulle niin tämmöinen liikennöitsijä Onni Vilkas jopa, niin koko myöhemmän imperiuminsa perusti sille, että oli tullut pirtuu sinne meidän saaristoon, ja se sillä tienasi. Nyt se voi ehkä jo kertoa näin. Mutta tätä alkoholin käyttöä, kuten tässä monet puhujat aikaisemminkin on sanonut, niin sitä pitäisi enemmän ohjata tukemaan suomalaista työtä ja yrittäjyyttä. Eli ohjata tätä kulutusta enemmän ravintoloihin, nyt tehdään just päinvastoin, omiin kauppoihimme. Moni kauppa maaseudulla käytännössä elää sillä ja pysyy pystyssä sillä, että siellä myydään olutta kesämökkiasukkaille ja monille muillekin. Ja sitten se palvelee sitten myöskin muita näitä mummoja, ketkä ostaa sieltä mahdollisesti jotain muitakin tuotteita kuin olutta. Jos tämä oluen myynti hankaloitetaan, niin sitten loppuu se kauppa mahdollisesti muuten kokonaankin. Ja sitten myös tämä oma panimoteollisuus ja sen mahdollisuudet, mitä olisi niin kuin kasvuyrityksenä, niin sitä pitäisi myöskin enemmän tukea kuin kurittaa, niin kuin nyt tehdään. Nuorten juominen Suomessa, niin kuin edustaja Pelkonen, kuka ensimmäisen puheen piti, niin se on vähentynyt viimeiset 15 vuotta, eli koko tämä vuosituhannen on nuorten juopottelu vähentynyt, ja suurempi ongelma onkin tosiaan nämä suuret ikäluokat, eli kosteat ikäluokat. 10% suomalaisista juo puolet siitä alkoholista, mitä täällä juo, ja tämä veronkorotus, mitä nyt suunnitellaan, niin ei tätä porukkaa kyllä millään lailla kuivata, vaan tämä rankaisee enemmänkin tämmöistä satunnaista olutharrastajaa ja kohtuukäyttäjää ja sekä suomalaista yrittäjää ja työllisyyttä. Edustaja Kaikkonen. Niin, arvoisa puhemies, tätähän seurataan tämmöisillä kysyillä tutkimuksilla tätä alkoholin maahantuontia. Eli kysytään, että paljonko toitte viinaksi, ja sen verran minäkin kansalaisia tunnen, että semmoinen tuntuma on kansalaisiin, että aivan kaikki eivät välttämättä ihan sitä aitoa määrää kerro, vaikka nimettömänä vastattaisiinkin, vaan kyllä se helposti on alakanttiin, varsinkin jos sitä alkoholia tuodaan peräkärrykaupalla useita kertoja vuodessa tai pakettiautokaupalla useita kertoja vuodessa, niin kuin osa kuitenkin tekee. Ei nämä tule esille näissä kyselytutkimuksissa. Kyllä se, mitä tuolta satamasta kuulee, ihmisten kanssa, kun on töissä siellä, niin kyllä sieltä kuulee sen, että ne on aika huikeita määriä, mitä sieltä koko ajan virtaa, varsinkin Virosta Suomeen. Tämä alkoholi on tietysti vaikea aihe keskusteltavaksi, herättää aina intohimoja suuntaan ja toiseen, mutta yhdyn niihin puheenvuoroihin, joissa puhuttiin alkoholikulttuurista ja sen kehittämisestä. Siinä meillä varmaan on työtä vielä, eikä se tietenkin aivan helppoa ole. Mutta totta kai paitsi raittiuteen, niin meidän pitää kannustaa alkoholin kohtuukäyttöön. Ja ei tämä nykyinen politiikka, joka itse asiassa juurikin kannustaa siihen, että tuodaan isoja lasteja ulkomailta, niin ei se ainakaan kohtuukäyttöön kannusta, vaan tuodaan iso satsi ja ruvetaan kiskomaan, niin kiskotaan sitten myös kunnolla, että näinhän se valitettavan usein menee. Mutta ei tälle nähtävästi nyt tässä kohtaa mitään voi. Tähän aiheeseen varmaan palataan sitten
jossain kohtaa. Tätä alkoholiveroa on venkslattu edestakaisin tässä viimeiset 10 vuotta ja etsitty sitä oikeaa tasoa, ja nähtävästi se oikean tason hakeminen jatkuu. Vastauspuheenvuoro, edustaja Pelkonen. Puhemies, edustaja Kaikkonen tässä hyvin toi esiin ja nosti esiin nämä kyselytutkimukset, joilla siis tilastoimatonta kulutusta arvioidaan, ja totuushan on se, että tilastoimattoman kulutuksen määrää ei kukaan tarkalleen pysty arvioimaan, ja epärelevanttien lukujen varaan ei koskaan saisi perustaa päätöksentekoa. Ja olisikin tarpeellista kyseenalaistaa koko tilastoinnin järkevyys. Edustaja Mäkelä. Puhemies, tuen edustaja Kaikkosen näkemystä siitä, että tämä Tullin tarkkailu ja kontrollointi näiden alkoholimäärien osalta on syytä nykyisestä tehostaa, ja tämän veron osalta niin varmasti on syytä tarkkailla, että mihin suuntaan tämä ulkomailta tuonti tässä elää. Mutta samalla, kun puhutaan tästä kotimaisesta alkoholin myynnistä ja myös mahdollisesti kotimaisesta valmistustoiminnasta, niin haluaisin tuoda esiin tämän tässä yhteydessä myös tämän suomalaisen kotimaisen tilaviinien ja liköörien valmistuksen, ja toivon, että tässä suhteessa suomalainen matkailuturismi ja mahdollisesti tämmöinen tilamyynti huomioidaan jatkossa paremmin, ja siihen suuntaan myös voitaisiin meidän lainsäädäntöä kehittää, että Suomessa myös voitaisiin tätä alkoholituotantoa, Suomessa on hienot marjat ja puhdas luonto, niin meillä on varmasti aineksia siihen, että meillä voidaan hyviä tuotteita myös kotimaisesti tehdä, ja sen myynnin edistämiseksi olisi hyvä, että myyntiaikoja muun muassa katsottaisiin jatkossa vähän sallivammiksi. Edustaja Eestilä. Arvoisa puhemies, edustaja Mäkelä nosti tärkeä asia esille, juuri tämä tilaviinit ja myyntitiloilta, että se on sitä elinkeinovapautta, ja tällä tavalla juuri täytyy niin kuin laatuun kannustaa ihmisiä, että he tekevät mielenkiintoisia tuotteita, joita kuluttajat haluavat. Mutta samaan hengenvetoon täytyy todeta, että ainakaan itselle ei ole vielä auennut lainsäädäntö sen takia, että miksi sitten kielletään pienpanimoilta, että he eivät voi tuottaa olutta tietyllä promillemäärällä, ja myydä samaan tapaan kuin tilaviinejä myydään sitten näiltä tiloilta, koska kyseessä on aivan vastaavanlainen toiminta. Ja minusta tätä pitäisi lainsäädännöllä viedä eteenpäin, ja toivon, että joku tekee lakialoitteen, niin saadaan asia edes lähetekeskusteluun tänne. Ja mikä siinä on toinen puoli, niin jotenkin tuntuu, että jos alkoholiliikkeen monopolia perustellaan sille, että ei voi antaa pikkusormia näille pienpanimoille, nythän se on jo annettu tilaviinelle, että se ei ole pitävä peruste. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisen. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö 17. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö 18. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Edustaja Kanerva poissa. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 9. asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö 19. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu, edustaja Kaikkonen. Niin, arvoisa puhemies, tämä varmaan sopimus sinänsä on syytä sopia tuohon tapaan, mitä valiokunnassa on läpikäyty, mutta tässä kohtaa haluan tuoda esiin kyllä huoleni siitä, mitä lentoliikenteen päästökaupasta parhaillaan on tekeillä, joka koskee myös tätä asiaa, mikä on nyt käsittelyssä. Eli EU ajaa nyt omaa mallia härkäpäisesti eteenpäin lentoliikenteen päästökaupan toteuttamiseksi, ja se ei kyllä kovin toimivalta näytä. Onneksi hallitus on nähtävästi huomannut saman asian, mutta syntyisi tämmöisiä päästökaupattomia tai maksuttomia alueita, kuten Sveitsi ja Islanti ja Euroopan ulkopuolinen alue, ja voi olla, että koneiden lentoreitit menisivät jatkossa vähän sen mukaan, että mistä halvemmalla saa lentää, eikä välttämättä suorinta reittiä. Toisekseen on selvää, että Venäjä ei pidä hyvin näitä suunnitelmia, mitä EUlla on, ja tämä tilanne uhkaa sitten Finnairin ylilentosopimuksia
Venäjän suhteen, joita on yli 50 vuoroa viikossa, jos oikein muistan. Vai oliko peräti vuorokaudessa tuo aikana, varma kumpi, mutta kuitenkin merkittävä määrä. Finnair haluaisi niitä lisää, ja Venäjä kyllä on antanut ymmärtää, että niitä ei lisää tipu. Jo voi olla jopa vaaran, että menetämme näitä ylilento-oikeuksia, jotka on kuitenkin Finnairin menestyksen kannalta aivan avainasia. Eli tähän EUn suunnitelman päästökauppaan liittyen lentoliikenteeseen, niin siihen pitäisi joku tolkku nyt äkkiä saada. Tarvitaan, jos halutaan päästökauppasopimus lentoliikenteeseen, niin sen pitää olla kyllä globaali tai hyvin laaja alue. Ei voi olla niin, että EU toimii tässä yksin ja ampuu jälleen kerran itseään jalkaan. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, edustaja Kaikkonen nosti tärkeän asian esille. Tämä jatkuva itseään jalkaan ampuminen saisi mun puolestaan kyllä loppua tämän EU-hömpötyksen ympärillä. Maailma ei parane yhtään siitä, jos me kiristämme omia toimintamahdollisuuksia jatkuvasti ja muut pääsee edelleen saastuttamaan tätä maapallomme yhtä ja ainoaa ilmastoa. Tämmöiset päätökset on oltava globaaleja. Muuten tämä kokonaisuus kärsii ja voi lopputulos olla nykyistäkin saastuttavampaa. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 10. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 28.11.2013 pidettävään täysistuntoon. Hyväksytään. Eduskunnan seuraava täysistunto on torstaina 28.11.2013 kello 16. Tämä täysistunto on päättynyt.